23. lokakuuta 2021 vuosi. Evirude 50 ollut 2 viikkoa käyttämättä nyt ja ensikäynnistys. Asteita on ehkä 3 astetta. Ja akku on ladattu pari viikkoa sitten täyteen, että sähköpuute ei ole ongelma. Ja bensaa on. Katsotaan kuin käy. Eka käynnistys ei jankkausta. Sähkö selvästi menee. Koitetaan toinen kerta. Katsotaan, että se tarkentuu. No, nyt on tarkka. Hyvin nihkeetä. Hyvin nihkeetä. 3. kerta. Hyvin nihkeetä. Erittäin huono.